Niin. Jesperi. Pyörii siinä. Taas sen pyöritään sitä. Niin. Siinä pyörii. Niin. Onko jossakin jotakin? Onko? On. On siinä kissan. Päivät on sillä siellä. On. No niin. Haps, sulkiene. Voi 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 voi, eläkö, en minä pääse mihinkään sinun takia. Voi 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 voi. On. Ah, elä päässä, elää se, minä minun jalakojen alle yritän mennä hölmöön. Niin. Leikittää. Upsista. Ah, voi voi voi. Naur. Naur. Niin. Mikä on hätäinen jetteli? Pikkuinen kissan poika. Ah. Nurkkia. Nurkkia, täällä on näitä jälkiä. Täällä on. On tullut syksy. Syyskesä. Voi, kun sinä tulet sieltä. Tuletko? Niin. Kissa. Voi, minkälaista. Kuka siellä? Ja annako se siellä kattoo niin. Voi. Mitä työkaluja, mitä jälkiä sinä jälkien tarkastat? Voi. Ai. Mitä siellä haisuu? Haisuu. Haisuuko se? Täällä kamera kiertää, pyöri kissan perässä. Pyörii sinne, menee upsista. Elää me, tuu kotiin. Sussut siunakkoon, syö siellä, niin.